jatkoa. Mutsi ja faija on tärkeitä, molemmat on osa elämää. Mutsi sulle antaa lääkettä, jos oot kipeänä. Faija sulla sinne tänne kyydittää, jos oot kyydin tarpeessa. Jos mutsin ja faijan kadotat, niin siinä huono juttu niin. Sillä siihen voit kuolla. Kannattaa vanhempien lähellä pysyä. Kannakaa kaverilla on menosta kysyä. Ja vanhempia kannata kadottaa. Vanhempia kadottaa. Moi, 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 moi. Älä vanhempia kadottaa. Oh yeah.